tervehdys arvon kuuntelija. Löysit MattilaPodcastin. Podcast, jossa ei ole päätä, häntää eikä järkeä. Näin, arvon kuuntelijat. Olemme taas täällä mystisessä maailmassa, mutta tällä kertaa eri sijainnilla. Olemme saapuneet minun kotiini, koska tämänkertainen vieraamme on hyvinkin tuttu jo entuudestaan ja totesin, että koti on lähempänä tällä kertaa meitä molempia. Ei tarvii niin pitkälle matkustaa. Mutta pidemmittä puheetta, Johanna Kuipers, tervetuloa. Kiitos. Miten menee? Joo. Se on kiva tolleen, kun 3:30 aamulla herännyt, niin tulla tänne lätisemään muutamaksi tunniksi. Kyllä. Sun kanssa. Että ei voi väsyttää vielä ainakaan. Ei yhtään, joo. Onneksi talo tarjoaa kahvia, se on ihan positiivista. Kyllä, ja sitä saa lisää. Sitä mukaan, kun juo pois. Paljon on luvattu. Hyvä. Joo, eli jos tosiaan joku ihmettelee, minkä takia tällä kertaa jakso kuulostaa erilaiselta, niin nyt emme ole sitten täällä tai siellä normaalissa paikassa taas kerran. Mutta mennäänkö itse asiaan? Mennään. Johanna, mikä on sun juttu? Jos mä tietäisin sen, niin mä en varmaan olisi tässä elämäntilanteessa yleensäkään. Saati bändissä tai missään muuallakaan. Että onko? Se on vielä hakusessa. Noniin. Tämä tuntuu olevan jotenkin yleinen vastaus tähän kysymykseen silleen, että en mä tiedä, tietääkö ihmiset yleensäkään, niin kuin, mikä on täysin niiden juttu. Jotkut hullut on sellaisia. No. Tai en mä tiedä, hullut kai ne on onnellisempia ne ihmiset, jotka tietää, mitä ne tekee. Tai haluaa tehdä, tai mitä ne ylipäätään. En mä tiedä. Niin. No, mä en osaa sanoa kyllä vielä, että katsotaan sitten, kun kasvan isoksi. Niin. Jos tästä isommaksi voi vielä kasvaa. No. Eipäs nyt ihan mennä. Siis pituuteen viittasin, 180 senttiä saappaat jalassa, ei tässä muuta. Niin. Kyllä. Se oli hyvän näköinen tuossa noita just tämän Femme Fatale-tapahtuman kuvia, kun otettiin silleen, niin kun mietin, että miten helvetissä sut ja Vini saadaan molemmat silleen samaan kuvaan. Joo, ja kun mä kattelin aikaisemmin just näiden mimmien profiileja silleen salakavalasti Facebookista metsästelin, niin ihan sillä ajatuksella niin päätin jättää korkkarit kotiin. Että se voi olla, että se oli siinä kohtaa ihan hyvä. Mentiin ihan maiharimeiningillä, että niin. Päästään vähän helpommalla sitten. Katri ja Anna nyt vielä niinku suhteellisen niinku saman mittaisia, mutta sitten silleen niinku lähikuvaa kun otetaan, niin sulla jää niinku pää pois ja Binilta näkyy just ja just päälakee. No, just soveliasta. Hyvähän siitä tuli sitten kuitenkin. Siitä tuli oikein erinomainen. Nyt kun mainittiin tapahtumaa, niin mainitaan bändi. Mirrorverse. Milloin Mirrorverse on perustettu? Siis itsehän olen tullut kelkkaan 2006, muistaakseni. Ei kato voi, ei vanha enää muista tämmöisiä juttuja. Mutta siis te olette niinku ihan Jeesuksen pitkään ollut kuitenkin olemassa. Joo, no mut meillä oli tossa breikki. Mulla oli siis yksi hermoromahduksistani. Tossa 2011 oltiin just oltu tekemässä EP-studiossa ja sitten mä menin rikki. Mä menen aika usein rikki. Niin ihmiset menee välillä rikki. Mä aika semmoinen krooninen rikki meni, mutta sitten siinä oli muutama vuosi paussia, ettei me olla niinku koko ajan oltu silleen ihan kimpassa. Mutta Mutta kuitenkin siis pienen ikuisuuden verran. Joo. Niin. Kyllä. Että olette kuitenkin sitten on-offina, niin mitä siitä tulee? Että se on Herra Jumalas 13 vuotta. 14. Mitä se tekee? Mä en osaa laskea. Ei se nyt ihan niin, mutta 13. Niin. Niin, ja pojat tosiaan on soitellut jo ennen kuin mä tulin koko hommaan. Että niin, teillä on veljekset, kun kivekset siellä jossain vaiheessa hankkineet kitaraharrastuksen. Joo. Ja vanhemmat on ollut iloisia, kun pojat saa molemmat päähän pistoa, että hankitaan meille tällainen halpa harrastus. Joo, tämä on kyllä niinku halvimpia harrastuksia, mitä löytyy, että ei voi muuta sanoa.
Ihan samaa mieltä. Teillähän se nyt ei oikeastaan siis niin kuin silleen miettii perusbändikuluja, niin teillähän puuttuu se kaikista isoin menoerä, eli treeniksen vuokra. No joo, periaatteessa, mutta toisaalta taas sitten käytännössähän mä maksan sen kokonaan, koska mä asun siellä. Niin, mutta et se, että niin kun monia muita bändejä mukaan lukien me, niin, niin on se, erikseen, sehän on niin kun ihan varsin hyvä rahasumma, mitä se on niin kun kuitenkin perusbändillä joka kuukausi menee siihen. Kyllä siis ei voi muuta kuin olla niin kun tavallaan kiitollinen siihen, että sattu käymään niin hyvin, että sai semmoisen omakotitalon, jossa kellarissa on juurikin sopiva tila siihen, että sinne voi sujauttaa vähän akustiikkalevyä ja hikisiä miehiä. Mutta miten toi sitten teillä on vuosien varrella, niin onko se helpottavaa vai ahdistavaa painetta ja niin edespäin luovaa se, että se treenis on siinä alakerrassa? No siis silloin, kun olin kimpassa toisen näistä kitaristiveljeksistä kanssa, niin siinä oli kieltämättä välillä semmoista vähän paineistavaakin aspektia. Että sitten kun sitä saatanan kitaraa rämpytettiin aivan jatkuvalla syötöllä, ja sitten kun totesi, että me reenikselle rämpyttää, niin totta kai se sieltä betonikellarista kuuluu yläkertaan, että ei se niinku... Se on aina siinä, mutta nyt se enemmän on ehkä semmoinen kätevä juttu, kun se kitaristi on hävinnyt sieltä rämpyttelemästä joka päivä. Niin. Missä kohtaa sitten Jesse ja Samsa on löytynyt? Onko ne ennen vai jälkeen sun tulon? Jälkeen mun tulon. Meillä on siis ollut... Kuinka monta rumpalia meillä on edes ollut? 2, 3... 4? En kyllä muista. Muistan sen yhden vaan niin elävästi, semmoinen, joka halusi Drummers Hall of Fameen, ja se teki niin kipeitä juttuja rummuilla, että me ei pystytty enää soittaa sen kanssa. Niin kuin. Se oli muutenkin vähän erityinen ihminen, mutta... Joo. 3 niitä, taitaa Sampsa olla 3 niistä oikeastaan. Jesse tuli mukaan oikeastaan. Se seukkasi mun pikkusysterin kanssa, niin se tuli sit luontevasti sieltä. Ja aikaisempi järjestely muistaakseni oli se, että olisiko Tuomas soittanut bassoa. Okei. Oliko teillä sitten joku toinen sit siinä niinku toisena kitaristina? Pojilla oli aikaisemmin jo siinä yksi kaveri, joo, mutta se vähän hiipui siitä sitten niin. Mutta sitten tuli Jesse poksahti elämäämme rikastuttamaan. Sehän ja voi kuinka hän rikastuttaakaan sitä. sehän on kyllä ihan mahtava. Ei siis nämä kaikki, me ollaan kaikki niin ihania persoonia omalla tavallaan, me ettei mitään tolkkua. No siis se on kyllä niin kuin siis, kesäjuhlillahan soitettiin ekan kerran. Joo. Yhdessä, niin se niin kuin kyllä saman tien tuli sellainen, että nyt on kyllä niin pullantuaksoinen bändi, että... Aiku ihana kuva. No, siis... no mutta siis sillä hyvällä tavalla, että okay. Niin kuin... Ihan siis nyt jos ajatellaan tätä pullantuoksua, niin oli kyllä tapana vielä silloin joskus nuorena poikana aina treeneihin leipasta muutamat muffissit ja siinä kahviteltiin sitten mukavasti. Ja sitten mä paikkailin poikien kitaralaukkuja ja olin niiden äiti. Siellä kuule menin melkein essu päällä. Se oli oikeastaan se meidän breikin jälkeen tämä järjestely muuttui vähän semmoiseksi inhimillisemmäksi. Mutta kyllä vielä välilläkin, niin kuin esimerkiksi kun tuossa oli justiin Jessen synttärit tuossa viime kuussa, niin kyllä sieltä kakku tuli. Että... No niin. Ihan silleen. Noniin. No mutta eikö toi nyt ole niinku just sellainen pullantuoksune? No joo, tavallaan joo. Ollaan tosi silleen jee toistensa kanssa ja kaikki on silleen ja halaillaan ja ollaan silleen kivasti. Tarpeeksi kun saa ilolientä alle, niin kyllähän me halaillaan. No joo, kyllä se tämän teidän kylkiäishenkilön VV:nkin kanssa, niin kaatiskeikka jälkeen tuli otettua vähän ilolintteja. Oli haljaa ja pullantuoksua.
ja hivenen viuhahtelua, jos en väärin muista. Oli siinä ehkä vähän sitäkin, mutta Alaston suomalainen mies on kaunis. Se on kyllä ihan harvinaisen totta. Niitä näkee nykyään ihan liian vähän. Mm. Toisaalta toi nyt on ehkä vähän, että riippuu missä. Niin, niin. No mut Kaatiskeikalle nyt kannattaa ainakin tulla sitten taas elokuussa, että koska siellä todennäköisesti tätä suomalaista mieskäynnettä taas katsellaan. Kyllä, se on siinä paikassa siis joku sellainen mystinen juttu, koska siis se, että niin kuin kesäjuhliakin kun siellä on ollut, niin se on niin kuin joka saatanan ilta niin jostain syystä meikäläinen löytyy jostain Alasti. Se, mut tuntuu, että se sauna saattaa vaikuttaa siihen kovasti, niin kuin kuitenkin. Mä sanoisin, että kalastajamaja noin niin kuin lokaationa on muuten vähän heikko, mutta se on ilahduttavaa, että siellä on iso sauna ja jengi tykkää saunoa. Joo, ja siis se, että vaikka se nyt on vähän syrjässä, niin sehän on niin kuin silleen keikkamielessä hyvä mesta. Mm. Ja varsinkin nyt, kun nyt viime vuonna siirrettiin se lava siihen parkkipaikalle, niin sehän on niin kuin. Ja millainen lava se onkaan. Kyllä, se on hieno. Se on hieno. Iso. Ennen kuin mennään lavan rakentamiseen, niin mistä tämä kaatiskeikka sai alkunsa? Mä en tiedä, kuinka mä haluan tästä julkisesti puhua, mutta no. Erään toisen tapahtuman... inspiroimana sanotaan näin, eli käytiin eräässä toisessa tapahtumassa ja katsottiin, että ei herra jestas, me tehtäisiin tämä homma paljon paremmin ja sitten me tehtiin. niin, siis nyt kun minä tiedän, mistä tapahtumasta on kyse ja näin se joku video siitä oli, kun ne kasasivat sitä niitten lavaa, niin olihan se kyllä vähän sellaista, että suloinen on aika sellainen oikea sana kuvaamaan sitä toimintaa. Niin. Että sellaista niin kuin. No, mutta se on semmoinen taas sitten omalla tavallaan pullantuoksunen juttu se, että. Mutta tässä nyt lähinnä kokeiltiin, että miltä tuommoinen tapahtuman järjestäminen tuntuu. Mm. Ainakin se käy kukkarolle. Mulla meni melkein kuukauden palkka siihen hommaan henkilökohtaisella tasolla ottaen huomioon, että kaikki muutkin sijoitti siihen. Mm. Mutta me saatiin kolehtia, kun me kerättiin kolehtia siellä niin kuin paikan päällä, niin sitä saatiin kuitenkin jopa 90 euroa. Se oli aika hyvin. Se on niin lähestulkoon. Ei ihan edes kymmenesosaa siitä, mitä siihen meni siihen prosessiin. Niin. No, mutta ei tollaista, niin kuin siis, kyllähän se pitää niin kuin tollaista tapahtumaa, kun lähtee tekemään, niin kyllähän se niin kuin kaikki lähtiessä jo tiesi, että perseeseenhän siinä tulee ja lujaa. Mm. Mutta ei juman kevitä, kun oli hauskaa. Oli. Siis. Oliko pikkasen siistiä? Jengi oli ihan fiilareis. Joo, ja siis se, että siellähän oli niin kuin kuitenkin ihan kovan luokan niin kuin tarjonta. Mm. Että kyllä. Niin kuin se. Vähän isompia ja sitten vähän nousevampia nimiä. Siellä oli tämä Teitä palveli myyjä ja. Joo. Sitten siellä oli Be and the Band. Niin. Että nehän nyt on kuitenkin, siis nyt ainakin mitä minun kuplaan tulee, niin on ilmestynyt, niin molemmat nimet on alkanut ilmestyä siellä sun täällä. Kyllä, joo, niin näkee aika monessa paikkaa. Että. Mm. Ja eikö ei nyt tietystikään vielä saisi puhua, mutta puhutaan nyt kuitenkin, että onko neuvottelut käynnissä molempien kanssa. No joo, itse asiassa ton Teitä palveli myyjän tämän edustajan kanssa, niin ollaan jo alustavasti jutusteltu näin, että eiköhän ne pojat lähtisi sinne. Niin, että niin kuin ihan ajatuksella, että kalja ja kesäyö. Niin. Että tässä vaiheessa nyt ei tietenkään uskalla vielä mitään luvata, mutta että neuvottelut ovat käynnissä. Mutta se, että kun itse vietti siellä silloin niin kuin sen. Oliko me siellä molemmat yöt silleen, niin siellä ne Be and the Bandin äijät saunoi ihan tappiin saakka, olisiko ne joskus 5 aikaa lähtenyt polkea sieltä sitten aamulla kotia, että herttasia setiä. Mutta oli tykännyt tosi paljon kyllä. Että. Joo, ja siis sehän niinku, mäkin nyt on niinku kökkärit jos toisetkin nähnyt, että tosiaan niinku ulkomaita myöten kun on kolonnut, katsomassa kaiken näköisiä tapahtumia, niin olihan toi niin kuin
monessakin mielessä hirvittävän hyvä. Joo. Että ulkoilmatapahtumia en niin paljon, muutamat, mutta niin kuin niissä tuntuu olevan kaikissa se sellainen niin kuin yleinen puute, että oikeastaan kukaan ei tiedä mistään mitään, mitä tapahtuu, ja kaikki vaan menee silleen niin kuin menee. Niin kuin Aleksin kesäjuhlat meni monta vuotta. Joo. Että ei oikeastaan niin kuin, kuhan nyt vaan mennä ja tehdään ja hyvä siitä tulee. Se on semmoista spontaania, hyvä flow pitää olla. Niin, mutta siis sehän Kaatiskeikalla oli, että siinä oli niin kuin ihan selkeä niin kuin se aikataulutettu runko. Niin, ja se, että niin kuin me pysyttiin siinä tosi hyvin. Niin, ja koko aika ties silleen, niin kuin, että keneltä tulla kysymään, jos jotain puuttui. Kyllä. Että sehän niin kuin oli. Niin kuin, no en tiedä sitten näitä muita tapahtumia, missä on tullut käytyä, niin onko se ollut sitten vaan se, että siellä olisi ollut joku, joka tietää, mitä tapahtuu koko ajan, mutta ei vaan tiedetty, että kuka se henkilö on. Mm. Mutta nythän sen niin kuin ties, että sinähän se oot sitten, jolta loppukädessä tullaan kysymään, jos joku on epäselvää. Joo. Mutta tietysti se, että kun olin silleen apukätenä siinä touhussa, niin se nyt oli silleen helppoa, kun kaikki oltiin jo puhuttu niin kuin hurumykkeviikkoa aikaisemmin. Niin, ja suunniteltu etukäteen. Tietysti yllätyksiä tuli sään puolesta, ei oltu ihan varauduttu täysin, että kyllä se pressujen virittely oli semmoista vähän mielenkiintoista siellä. Niin, olit sä siinä silloin, kun silloin torstaina sitä kasattiin, sitä pahaa. Kyllä. Ja se, mä olin siis siinä koko hommassa ihan alusta loppuun saakka. Eipäs kun oliko se perjantaina, kun se oli perjantaina joo, kun sitä PA:ta kasattiin ja sitten sen jälkeen tuli yhtäkkiä se sadekuura ja meillä oli kaikki tavarat siinä levällä pihalla. Joo, kyllä. Joo. Hirveät vauhtia varjokin kaiken maailman tietysti. Ja sitten kun saadaan kaikki elektroniikka sinne pressualle suojaan, niin sitten silleen joku katkaisee veden tulo. Jep. No, kyllä hienoja tuollaisia hetkiä. Mutta tästä oppineena niin varaudumme suuremmilla pressuilla ja tukiviritelmillä ja tehdään sitten silleen, että otetaan se elektroniikka ulos autosta vasta sitten, kun ne pressut on siinä valmiina. Se voi olla ihan hyvä idea. Joo. Mutta siis hirveän opettavaista. Kyllä, ja nimenomaan se, että kun ei noita tollaisia, kun ei ole tehnyt, niin eihän niihin voi varautua. Ja perse edellä puuhun ja kantapään kautta, niin sehän on se kyllä, suomalainen kyllä opetusmetodi. Seuraavalla kerralla sitten vaan isommin ja paremmin. Niin. Mikä on suunnitelma? Meinaatko kasvattaa miten? Onko pyöriikö päässä jo vinhoja suunnitelmia? No siis, no jaa, lähinnä silleen, että niitä tosiaan niitä kaikkien maailman rakennelmia sinne, mutta siinä on sitten tietysti ollut mietinnän alla tämä mahdollinen tapahtuman varsinainen julkistaminen. Kyseessähän on toistaiseksi tämmöinen kaverilta kaverille yksityistapahtuma, mutta sitten pitäisi ruveta jo vähän semmoista niinku aitaamisprosessia ja muuta siinä harkitsemaan, että kun nyt se on silleen bring your own beer meiningillä, niin sitten, että jos sinne jotain tämmöistä pop-up elintarvike anniskelu kaiken näköistä mahdollista harkitsisi, niin onko se siis nyt jo tänä vuonna tulossa vai harkinnan alla yhäkin tosiaan. Joo, mä mietin sitä, että miten mun parannot riittää. No mä just täytyy katsoa, jahka tuosta Nummirokista selviytyy niin kuin näin yleisön puolella olevana henkilönä, kuitenkin sinne pitää mennä jo keskiviikkona ja sitten siellä oleskella sillä lailla kevyesti sunnuntaihin saakka, niin jääkö sen jälkeen kuinka paljon rahaa järjestää? Niin mä just rupesin miettimään, että tollainen kaikki, niin kalliltahan tuo kuulostaa. Sehän se vaan, että jos onnistuisi lyttämään itsensä oikeakseen kylkeen kiinni, niin melko kaikki on mahdollista. Siis joo, eihän tässähän sitä nyt ollaan, niin siis vahingossahan mekin tässä jutustellaan, jos näin ajatellaan, että satuttiin törmäämään siellä kesäjuhlilla ja oli hauskaa ja mitä jos sitten yhteistyötä ja katso sitten ne järjestää festarit yhdessä. Ja ja siis sinänsähän niin kuin tässä kohtaa on hyvä niin kuin paljastaa tästä niin kuin
Final Tier Mirrorverse yhteistyön alusta ennen kaikkea se, että siis mullahan ei ole minkäännäköistä muistikuvaa enää siltä illalta, kun me ollaan ekan kerran tavattu. Mulla on se vaan, kun sä heiluit sillä lavan vieressä se sun viinitonkka kädessä ihan innoissaan ja kaatelit sitä kaikille ympärillä olevillekin, kun vissiin oli vähän reippaamman puoleisesti sitä tavaraa siinä. No, viinipullo, ensimmäinen viinipullo meni keikan aikana, ja tästä voi jokainen sille arvailla, että jos 3 vartin keikan aikana vedät 3 vartin pullo viiniä, niin kyllähän se saattaa kumpaa menee. Varsinkin, kun siinä sit touhuu sitä kaiken näköistä muuta samalla. Kyllä, mutta kyllä. Siis, mullahan meni silloin bändien nimet sekaisin, että okay. Kun oli ollut se Final Tierin eka vuosi. Joo. Keikalla siellä kesäjuhlilla. Ja silloinhan siellä oli Kaatekki soittamassa. Ei mitään muistikuvaa, mutta... No, oli. Niin siitähän se niinku sit tuli, koska sit mä olin vaan niinku, että joo, se olisi joku heavy bandi veti siellä samaan aikaan. Ja sit mä rupesin niinku, että seuraavia kesäjuhlia, just näitä surullisen kuuluisia kesäjuhlia alettiin järjestämään. Ja sit on niinku... Rupesi sitten ihmiset puhumaan siellä bändikeskustelussa ja sitten oli silleen, niin kuin, että joku Johanna rupeaa höpisemään kaikkea. Sitten mä mietiskelin silleen, että niin se oli se bändi viime vuodelta, no kai ne on vaihtanut vaan laulajan. Ja sitten ilmestyi Mirrorverse paikalle jossain kohtaa sitten kesäjuhli ja sitten on silleen, te olette nyt kyllä ihan eri porukka, mitä mä luulin tulevan. Ei mitään, lavalle vaan! Mutta... Nehän oli ne kesäjuhlathan oli tosiaan niin kuin ihan katastrofi. Muutenkin, ei se mitään hauskaa oli silti. Palopurossa oli siis kyllä, hauskaa sillä oli. Sillä porukalla, mikä siellä oli, niin hauskaa siellä kuitenkin oli. Kyllä, ja jännittävää. Ukkosmyrskyistä ja muista huolimatta. Joo. Se, että kun salamia lentää taivaalla, niin, niin yrität jonnekin ulkohuussiin itseäsi tunkea, niin se on mielenkiintoista. Kyllä. Siinä on semmoinen elämisen tuntu. Mutta kuten todettu jo silloin Aleksin kanssa podcastissa, että siitä oppii. Jos kyllä. Ei mitään muuta, niin nyt tietää, mitä ei pidä kesäjuhlien kanssa tehdä. No, joo. Mutta se nyt oli sijaintikin, oli vähän siinähän oli kyllä niin. Se järjestely oli niin kuin niin, niin kikkelistä, että... Ja ajankohta tietysti se, että Worldconin kanssa päällekkäin, niin hän nyt niin kuin voi toimia. Mutta tosiaan, niin siitähän se sitten kuitenkin sieltä palopurosta tämä meidän yhteistyö sitten kuitenkin lähti, että melko hyvän vaikutuksenhan te siinä sitten kuitenkin teette heti ottaa huomioon. Huolimatta siitä, että oltiin ihan väärä bändi. Aivan! Ihan positiivista. Mutta eihän se nyt siis loppuviimeksi, te tulitte paikalle ja veditte hyvän keikan ja sitten mä olin silleen, että no vittuuks tässä? Niin. Okay, otetaan nämä nyt, kun ei muutakaan saada. No. Yön pieninä pimeänä tunteena se miettii, että miksi mä tein sen, miksi? Mutta sittenhän viime vuonnahan te olitte taas kesäjuhlilla soittamassa ja tällä kertaa ihan silleen suunnitellusti. Kyllä, joo, että. Ja siitähän se sitten, kumpi meistä otti sitten päähänpistoon, että vedetään enemmänkin keikka, oliko se te vai me? Ei mitään mielikuvaa kyllä niin kuin asiasta, se vaan, me vaan kasvettiin yhteen jotenkin silleen niin. Romanttisesti. Yhtäkkiä olimme toistemme jaloissa pyörimässä enemmänkin. Joo. Tai siis nyt kun ihan yrittää asiaa miettiä, niin mulla ei ole mitään harmaantakaan havaintoa, siis, että mitä kummin päin se nyt sitten meni. Mutta... Niin, siis se zoomi siihen tuli, mihin me ei silloin sitten päästy. Kun te olitte Abstraktin ja... No niin, siinä oli joo. Döbelin palikoiden kanssa. Döbelsien kanssa oltiin siinä, joo. Joo. Silloinhan meidän piti sinne tulla, mutta sitten koska meidän Timomme oli siellä poliisikoulussa Tampesterissa. Niin joo, aivan se jäi. Ja silloin oli sitten joku, niillä oli joku ekstra spessupäivä siellä silloin, niin alettiin, että no nyt ei sitten päästä. Mutta sittenhän se siitä sitten kuitenkin jäi. Sitten. Ajatus, siitä se ajatus sitten lähti. Niin, mutta
oliko se teidän vai kenen buukkaama keikka se oli, niin sitähän minä en sitten nyt tosiaan muista. Oliko se teidän? Siis Zoomi vai? Niin. Juu. Kyllä me yleensä siellä ollaan käyty pyörähtämässä justiin tolleen. Niin, koska sitten taas se seuraava Zoom. Pitäisiköhän siellä käydä taas pyörähtää pitkästä aikaa? Niin, no siitä nyt on kuitenkin toista vuotta aikaa, kun ollaan siellä käyty, että siinä mielessä. Ja siis sehän nyt on varsin ihan mukiin menevä paikka, vaikka akustisesti vähän kaos. Niin, ja muutenkin vähän hankalan muotoinen ja kaikin puolin muutenkin no, vähän siis mielenkiintoinen, mutta eihän se nyt muuten sisään. Ja lisäksi putki vielä Hyvinkäällä, mutta tota. No, mutta mut tuohon asia minä en tässä yhteydessä. Mutta se on kotoisa. On. Se on kotoisa. On kyllä. Meille on ja tullut tosi tutuksi tykätä. Pitkä historiahan sillä on, että siellä on kyllä niin kuin, jos jonkunnäköiset orkesterit käynyt vetämässä. Että kyllä, kyllä. Niin kuin vähän sellainen Hyvinkään faktori. Vähän, joo. Tiedätkö, muistatko Helsingistä? Siis Hakaniemessä oli. Mä oon ollut, sanotaanko nyt, jonkunkin aikaa elämästäni hivenen, tuota, sanotaanko, maistissa. Että edesvastuuttomassa tilassa, joten se, missä olen käynyt, kuulostaa siltä, että olen käynyt siellä. Mutta nämä on niin kuin näitä. Hyväksytään mulla tämä. Mun mielestä on niin hyvä, kun vuosia etsinyt yhtä baariakin Helsingistä, minkä nimen mä luulen muistavani, mutta ei sen nimistä baaria vissi ole koskaan edes ollut siellä. Mutta se oli ihan mielettömän hyvä. Siellä oli isoja häkkejä, missä voi tanssia ja kaikkea. Joku K26 muistaakseni vai K24. Okei, okay, et sä nyt sekoita Tampereella. Kato, kun kaikki on mahdollista. Siinä tämä ongelma just onkin. Että Helsinki, Tampere, sama asia. Joo, ei musta tuntuu, että mun niinku ne viimeiset muistamiseen tarvittavat aivosolut on mennyt silloin, kun mä olin nuori punkkari ja hilluin tuolla Käpylän vuoritalolla, joka oli ihana paikka, mutta se määrä, mikä ihmisiä mahtuu metsämansikka mehukatti kiljua, niin tota, joo. Joo. Niin, hei, niin, olen Johanna, olen alkoholisti. Hei, et pölli, tota se on mun. Mut hei, otetaan mehukatti kilju tonkka yhdistelmän myötä pieni tauko tähän väliin. Palataan kohta asialle, tonkalle. Hei sinä kuuntelija, jos tykkäät näistä podcasteista, niin käypä tilaamassa YouTubesta tää kanava ja klikkaile sieltä niitä tykkään nappeja. Niistä tulee tosi sellainen kiva pehmonen ja pörröny olla meikäläisiä. Kiitoksia. Näin. Täällä taas tauko pidettynä ja niin edespäin, kahvikupit täytetty ja niin edespäin. Toistaiseksi ainakin lupaus pidetty, että kahvia tulee lisää. Kyllä, ja edelleen lupaan keittää lisää, jos loppuu ja haluaa lisää. Joo, loppuminen on heikoille, amatööreille. Kyllä. Mainitsit tuossa hyvän aiheen, jonka nostaa tavallaan kissana tähän pöydälle, eli legendaariset keikkapaikat. Joo. Sanois nyt sellainen niin kuin top 3. Ei välttämättä silleen niin kuin laadullisesti parhaita, mutta niin kuin ikimuistoisimpia keikkapaikkoja. Omaa ei saa mainita. No siis yksi hyvä olisi ihan kun tuossa oli vielä tota meillä ihan siinä. Sehän oli, siellähän käy lähinnä paikallisia alan henkilöitä, jotka niin kun, niin, siellä oli ehkä mielenkiintoisimpia yleisöjä ainakin, jos ei muuta. Painosanalla mielenkiintoisia. No siis me ei soitettu niille Eino Gröniä, vaikka ne kuinka sitä kävi siinä tivaamassa. Yksi äijä roikku sitten kitaristin kitarassakin siinä, soittaa Eino Gröniä.
Mutta kyseistä kapakkiahan ei ole enää. Siinä on nykyään ravintola Rosé, joka on taas sitten valitettavasti muista yhteyksistä liian tuttu paikka. Mutta... No niin. Joo, se on ehkä se kolmonen. Se on aika hyvä semmonen. Menkeköhän siihen väliin heittäisi. Hirveän paljon hauskoja paikkoja kyllä. Jos mä sanon vaan top kakkosen, kun en mä osaa valita sitä. Sopii. Siis ihan ehdottomasti paras oli Järvenpään kasino. Mm. Se oli niin kuin hienoin keikka, mitä on ollut. Ja siellä oli ihan älyttömät backstage-mässyt. Ja viikko sen meidän keikan jälkeen se koko paska palo. Se oli niinku merkki. Onko tässä joku aihe yhteys? Mä en tiedä, tuohtuko joku siitä meidän keikasta niin paljon, mutta joku on käymässä katsoa keikkaa. Perkele, nyt ei enää ikinä. Sitä me ollaan tässä pohdittu kuule vuosien varrella, että sitten joku tovi kuitenkin. Sillekin voisi jonkun muistokeikan kyllä järjestää joskus. Mm. Mutta sitä sitten tehdään niin, että raudataan tämä kaatiskeikan lava siihen niin kuin parkkipaikalle. Kyllä, joo, ehdottomasti siinä. Kasino in memoriam. Mut siis, ja sekin, että voi sanoa niin kuin yleensäkin ihmisille, että on esiintynyt samalla lavalla, missä Matti Nykänen on stripannut. Mm. Rauha hänen muistolleen. Niin se on niin kuin... Tarvitsen enäliin. Näyttää vähän nyt huolestuttava. Paita kastuu. Mutta se on niinku, se on kyllä ehkä legendaarisi. Mä en tiedä, onko me soittanut samalla lavalla, missä Matti olisi stripannut. Mä en ole niin oikein perehtynyt siihen, missä Matti aikanaan muniaan esitteli. Joo. No, mutta mä tiedän ainakin tänne. Se ohjaa mua elämässä hyvin usein eteenpäin. Tieto tästä asiasta. Niin, ja sitä voi niinku sit aina tavallaan ottaa silleen, niinku, että okei, asiat on niin kuin ne on, mutta eipähän tarvii sentään niinku samalla stagella Matin kanssa. Niin, kyllä. Omalla tavallaan niinku suuntaan vain ylöspäin. Mm-hmm. Se on vähän surullista kyllä, että ei tullut koskaan käytyä siinä, kun Järvenpäässä oli semmoinen kapakki kuin Esperance. Ei vissiin ole enää, niin siellähän olisi ollut Tuksu esiintynyt, että sitten olisi voinut sanoa, että on ollut niin kuin molemmilla lavoilla, että sekä Matin että Tuksun kanssa samalla lavalla, niin se olisi ollut niin kuin... Se olisi kyllä sellainen niin kuin ihan, että kyllä niin much respect. Sitten olisi ollut niin kuin, että nyt kyllä. Mm. Tonto. No. Nimeltä mainitsematta taksikollegan ihan aikanaan ollut Tuksun kuskina. Että okay. Kyllä niin kuin, hieno ihminen kuulema kaikin puolin. Joo. Ihan, en jaksa uskoa, että Tuksu tätä kuuntelee, niin ei tarvi olla sitä niin pahoillaan. Sitä ei kuule koskaan tiedä. No sanotaan näin, että jos Tuksu kuuntelee, niin tervetuloa vieraaksi tähän ohjelmaan. Oi. Sit kuuntelisi kyllä aika moni muu. Voi olla, että siinä saisi kyllä. Ehkä joku sellainen niin kuin one year special. Johanna Tukiainen. Kyllä. Tei muuta kuin tosiaan, jos kuuntelee, niin voi Facebookin kautta ottaa yhteyttä tai MattilaPodcast@gmail.com. Nyt sinne alkaa tulee. No, en mä sitä koskaan lue. Laitoin Gmail-tilin pystyy ihan vaan, että sai YouTube-tilin tehtyä oman tälle. Niin. En ole vissiin kertaakaan avannut sitä. En tiedä, vaikka siellä olisi ties mitä. Kuinka monia peräänkuulutuksia tässäkin ohjelmassa on tullut tehtyä, niin toivottavasti kukaan ei ole sinne laittanut mitään. Tosiaan mä tiedän, onko se missään näkyvillä. Näkeekö YouTubesta? Ei kai sitä näe mitenkään. En osaa sanoa nyt kyllä. Mä oon niin tekniikan ihme lapsi ja muutenkin näiden kaikkien systeemien, että mä just osaan käyttää fasepuokkia. Niin. Joo. Ja tietysti mä nyt oon ehkä vähän huono ollut muutenkin tämän niin kuin mainostuksen ja muutenkin tämän ohjelman kanssa, että tosiaan
yksi ihminen on laittanut viestiä Facebookin kautta sille, että mä olisin lukenut, en tiedä onko tullut enempää. Ja tosiaan sinne Gmailiin en ole kattonut kertaakaan, että muuten niin ne on ihan silleen omalla painollaan. Se on tuo asiakaspalveluasenne ainakin kohillaan, tai niinku yleinen tommonen. Niin. Ja sitten niinku se, että paljonko on niinku lukemat noissa niinku jaksoissa, että kuinka paljon jengi on kuunnellut, niin mulla ei ole harmainta aavistusta. Mm. Sen mä tiedän, että jossain vaiheessa mä katsoin, että Vilska oli joku 2500 vissiin. No okay. Käynyt kuuntelemassa jengi, mutta en muuten niin. Toivottavasti tässä nyt ei päästä ihan yhtä isoihin lukemiin. Mä nyt oon kuitenkin julkialkoholisti ja mitä kaikkea muuta tässä. Niin ja kertonut jo missä asutkin. Että niin, ainakin kertonut missä mä en asun, mutta niin. Minkä lähellä asun. Että sit jos rupeaa pyöriä outoa porukkaa siinä, niin. Siinä lähistöllä, niin muitakin kuin minä itse tai bändin jäsenet. Niin. Niin. Ei siis ihan näistä bändin jäsenistä pakko sanoa ja oudosta porukasta sen verran, että silloin kun vielä oli vähän nuorempia, tuossa tosiaan soiteltiin samassa kyseisessä bändissä, oltiin siinä aika lailla aloiteltu, niin eräs sukulaiseni, joka on töissä Veroviraston postitusosastolla, oli avannut kirjeen, joka koski tätä minun asuntoani, ja se oli eräältä naapurilta vihainen kirje siitä, että meillä asuu rumia vuokralaisia. Olettivat ilmeisesti, että bändin jätkät ovat näitä. Näin meillä. Rumia vuokralaisia. Kyllä, ja se, että mä en tiedä mihin muihin virastoihin se on lähetetty sitten se kirje, että en mä tiedä epäiltiinkö siinä sitten jotain veronkiertovilunkia vai mitä lienee sitten, mutta mun mielestä tämä ilmaisu, mitä käytettiin, niin kai sitä nyt ihan sen näköisiä vuokralaisia saa tämä ihminen, kun haluaa, jos olisivatkin olleet, mutta niin. Silloin nyt tietysti. Onneksi se nyt ei ole toistaiseksi jo laitonta pitää rumia vuokralaisia. Muuten minäkin olisin konito. Niin, mutta se on nämä tuossa tauolla mainitsemani naapurit, jotka joo. Myöhemmin sitten maksoivat siihen meidän tonttien välille sellaisen 3-metrisen tuija-aidan ihan vaan, ettei tarvitse kattelua. Niin. Siinä on tavallaan silleen niin kuin kiinniotettavaa kuuntelijoillekin, niin kuin, että aiheutatte niin paljon pahennusta, että tosiaan naapuri rupeaa niin kuin kyhäämään korkeata aitaa, ettei tarvitse kattella. Joo. Se on saavutus. Mm. Ne joo, sit meillä on ilmeisesti joku kerta jäänyt treeniksen ovikin auki tai jotain näin, kun eräskin kerta sinne tultiin sitten naapurit, jotka siis asuvat tosiaan tonttia, niin täysin vasten tonttia, siis tontit ovat kiinni toisissaan. Mm. Ajoi autolla poliisiauton kera meidän pihaamme ilmoittamaan, että hän saa sydämen tykytyksiä meidän kauheasta musiikista. Että hän on vanha ihminen ja näin, että hänellä on sydänvika, että ette te voi noin tehdä, soittaa tällaista musiikkia. Et mun mielestä siitä jo, niin, voidaan paljon päätellä. Hei, tulkaa kaikki katsomaan meidän keikkoja. Se kama on niin hirveä, että jengi oikeasti kuolemassa sydänkohtaukseen. Ja lähettelee kirjeitä Verovirastoon ihan sen takia. Kasvattelee aitoja. No mut toi on true. True metal, niin kyllä toi on, kun vanhat ihmiset kuolee. Ei, no. Maine, se on paskakin maine, vai miten se? Niin. Niin. Fiilis, se on paskakin fiilis, kuten Toni Virtanen sanoi osuvasti. No mun mielestä oli ihan hauska silloin, kun me oltiin ihan vasta aloittelemassa ja käyty ihan muutamilla keikoilla, niin mä en muista, mistä me kyseltiin jotain, kyseltiinkö me jotain toista bändiä meidän kanssa keikkailemaan, vai mikä se oli, mutta sitten niinku
jotenkin ilmeni, joku sanoi jostain, että niin kuin oikeasti tässä kenessä vihataan meitä, että me ollaan niin kuin kaikki vihaamme niin kuin teitä, niin kuin, että toi Mirrorverse on ihan just niin kuin tommonen, että kaikki. Me oltiin vähän silleen, mitä joku on edes kuullut meistä, kun ei me olla tehty vielä mitään apua. Mutta siis me ollaan monella tasolla tehty lähtemätön vaikutus kaikkiin. Niin kyllä. Koko skeneen. Ensinnäkin nyt pitäisi niinku sit tavallaan selventää se, että mikä se teidän skene niinku on. Jossain vaiheessa me kai oltiin vähän niinku metallia, mutta mä sanoisin, että me ollaan enemmän semmoista heavy rockia, hard rockia nykyään. Joo, kyllä se niinku enemmän niinku rockimpaa ja varmaan johtuu siitä, että ei me jakseta mitään kauhean monimutkaista. Me halutaan tehdä rehellisiä juttuja, semmoisia, mitkä tuntuu kivalta. Niin. Keep it simple, stupid. Yes. Kyllä. Et siis, kyllä. Joo. Ja se on niinku kyllä siis sellainen, mistä mä oon niinku teidän biiseissä kyllä digannut. Alusta asti siis heti ensimmäisestä kuuntelukerrasta, että siinä on niinku silleen, no just tämän se, niin kuin rehellinen suoraviivainen lähestyminen, että niissä on alku ja loppu ja sitten siinä on välissä ei ihan kauheasti liikaa tavaraa. Niin. Se on niin kuin semmoinen. Niin. Ja siis just tosiaan silleen, että se on niin kuin monet bändit just tosiaan niin kuin väkisin vängällä tuntuu työntävän niitä koukkuja koukkujen perään. No, ei. Niin. Se jotenkin niin kuin mä en ole koskaan saanut siitä silleen, että siis toki joo, niin kunhan se makeen kuulosta, kun joku vetää jotain ihan vitun makeet monimutkaista juttua, mutta niin kuin ei siinä oikein pääse silleen hirveästi bailaamaan. Mm. Sepä. Itsellä niin kuin ainakin rupeaa heti otsasuoni nykimään ja no, vaikka suolikin nykimään, kun tota, just jostain ihan jäätävistä tilulilu, himmeli, hommeli, progelu, kokeiluista, että ei niinku ei jotenkin ei se tuntuu pahalta. Mutta sä kuuntelet siikkiä, että oot sä niinku sit oikein. Mä kuuntelen Antti Tuiskuu. Anteeksi vaan, mut Anatude. No mut Anttihan on kova jätkä. Antti on ihana. Niin. Se on ihana. Tohan se kyllä siis Antille kyllä pointsit, että se on kyllä niinku ihan oikein tehnyt uran siitä. Ja se on kyllä niinku ei Suomesta niinku löydy ketään, joka edes melkein haastaisi sitä siinä. Ketä suomalaisia edes on, niin kuin joka Robin? Sekin on vähän blää. Ei oikein oo. Niin. Mm-hmm. Näin sitä niin katuuskottavassa Heavy Metal podcastissa puhutaan Antti Tuiskusta. No, en mä siis, ei tämä mikään podcast. Mun mielestä mä saan ihan rehellisesti tykätä Antti Tuiskusta ja vielä myöntää sen. Niin. Kyllä. Koska mä voin väittää oikeasti, että aika moni tykkää Antti Tuiskusta, mutta ne ei vaan kehtaa myöntää sitä edes itselleen. Mm. Mä en edes itselleni myönnä siis. Myönnän sen verran, että arvostan hänen edesottamuksiaan ja saavutuksia, että niin kun tämän kokoisessa ankkalammikossa, mitä Suomikin on, niin se, että sä lähdet tekemään suomenkielistä niin kuin poppia ja noin rehellistä niin kuin tanssipoppia, ja sä teet siellä noin pitkän ja niin kuin maineikkaan uran, niin joo, kyllä mä nostan hattua. Koska niin kuin Suomessa on, niin kuin, Suomi on aina ollut rokkimaa. Epponormaalit ja popedat ja muut, niin tollanenhan Suomessa on aina myynyt. Niin sit tulee joku tollanen kaunis poika, jota niinku tosiaan, mitä se puhuu siinä vain elämässä, niinku, että niinku ihmiset oikeasti yrittää tappaa ja niin edespäin. Niin, niinku, respect. Kyllä. Ei niinku, kovin monella ei olisi kyllä niinku selkärankaa lähteä tekemään. Varsinkaan siihen maailman aikaan, kun Antti tuli. Sepä se. No siis vaikutteet ei lähinnä kyllä ole niin kuin kyllä tuu sieltä Antti Tuiskusta, ehkä meidän musaa kuitenkaan. No sen kyllä ehkä kuulee siitä musasta. Ai sit kuulee Antti Tuiskusta. Että siinä ei ole nyt Anttia kuunneltu säveltäessä. Ei, meillä tulee niin monesta suunnasta ja niin monta erilaista kyllä musiikkilajia.
No. Tämähän on oikeastaan hyvä aasinsilta tarttua, että miten teillä biisintekoprosessi ylipäätään yleensä menee? Sillä lailla, että tehdään biisejä. Eihän helvetti! No siis, kuten sanoin, että siinä ihan niin kuin alkuvaiheessa, jos mä tietäisin, mikä mun juttu on, niin mä en olisi varmaan tässä. Tässä, eli siis lyriikathan kumpuavat suoraan hirvittävän pahasta olostani. Ja jos mulla olisi kaikki hyvin mukavasti ja mä tietäisin, mitä mä teen, niin ei mulla olisi mitään sanottavaa. eli lyriikat, laulumelodiat ja niiden pohjat sitten luonnollisesti niin tulee yleensä muulta. Ja osa biiseistä menee silleen ihan niin kuin nyt yksi ihan viimeisimmistä tekeleistä niin silleen, että kun meillä alkaa treeni, niin kaikki siinä sählää ja säätelee soittimia ja sitten joku rupeaa rämpyttää jotain ja sitten joku lähtee mukaan ja sitten siitä saattaa tulla jotain silleen niin kuin eli syntyä spontaanisti. Te kanssa niin kuin ihan rehellisesti niin kuin jamittelette biisinne. Joo, ei me ollaan niin vanhoja, että ei me osata rakennella niitä millään ohjelmilla. Mä sanoin, että me tehdään rehellistä musiikkia. No joo. Toi on... Rouheeta, joo. Semmosta, joo. Nyt mä yritän miettiä silleen, niin kuin, että mä kuulostais ihan vitun nololta, mutta Numento se oli, joo, kyllä. Eli hiovainen Katri. Hei Katri. Hei, oli Katri. Tässä viimeksi sen kanssa oli just puhetta siitä, että kun Numento tekee kanssa niin kuin jamittelemalla biisit. Ja se on niin kuin, se on jotenkin mulle vieras juttu. Et siis tosi makeeta, että edelleen bändit tekee tolleen musaa. No mä oon tiedätkö mietittykin sitä välillä ihan oikeesti, että miten muut bändit tekee musaa, kun me ei jotenkin hahmoteta, että siihen olisi mitään muuta prosessia. Niin, no siis tämä laitos tässä on minun instrumenttini. Osoitan tällä hetkellä kuuntelijoille tiedoksi, osoitan läppäriä. Tämä niin on tuommoista sielutonta paskaa. Ja toi on musiikkia. No siis tietysti ottaa huomioon, että istutaan huoneessa, jossa on 4 sähkökitaraa, 1 akustinen ja 1 basso ja 1 syna, niin tietysti muutakin on. Joo. Mutta niin kun... Mut silti jotenkin itse on vaikea ajatella mitään tai itse käyttävänsä hirveästi mitään muuta prosessia siihen. Siis mulla on itsellä semmoinen, no mä oon soittanut klassista pianoa muksusta teini-ikäiseksi, kunnes tulin teini-ikäiseksi ja alkoi kiinnostaa kaikki muu paitsi klassinen piano. Ja piano siis on yhä kotona. Terveiset, jos äiti kuuntelee, niin en ole myynyt sitä vielä pois, kun se on kuitenkin siitä huolissa. Enkä myy. Yritin, mutta en pystynyt, rupesi itkettää. No niin. Se on niin rakas kuitenkin. Niin sillä ihan tulee sitten... Tai on mulla nykyään sitten tommonen sähkövehjekin. Tällä hetkellä puhun siis tämmöisestä kosketinsoittimesta. Ei mennä siihen toiseen sähkövehkeeseen. En muista sähkövehkeestä nyt. Hei minua! Niin. Käyttäydy nainen! Niin semmosella hakee sitten noita juttuja ja pohdiskelee niitä. Mutta enimmäkseen se menee ainakin itsellä silleen, että ihan missä vaan. Yleensä jostain syystä ne tulee aina, kun on nukkunut hyvin vähän yöllä. Niin joskus saattaa vaan sit pitää rynnätä äkkiä, ettei herätä muita talossa ja muuta, niin nauhoittamaan puhelimeen jotain laulumelodiaa jonnekin ja sanoja äkkiä kirjoittelemaan, ettei ne häviisi sieltä päästä, että vahingossa nukahtaisi, tietsä. Ne vaan tulee ja sit ne laitetaan niinku... Sit meillä on vaan semmonen pieni ongelma, että me ei hirveästi laiteta mitään mihinkään paperille. Eli kaikki jutut on meidän päässä. Ja sit nytkin, kun ollaan vähän katteltu noita ihan vanhoja biisejä, meillä on niinku... Ensi vuonna tulee 10 vuotta meidän tokasta demosta.
Juman kävi tuolla vanhoja. Sä sanoit ton. Kiitos, kun nyökyttelet hyväksyvästi. Sä sanoit ton, en minä. Joo, ei tästä mitään. Niin, katteltu just niitä biisejä, että mitenkäs nää nyt menikään. Yritetty plärätä kaiken maailman kansiota kaikki, kun joskus on jotain sörkitty, niin siellä saattaa lukea, että se vaan silleen niin kuin jotain sointui peräkkäin, mutta siinä ei lue, että mihin biisiin ne on. Hmm. Sitten ollaan silleen, että olisi voinut kirjoittaa ylös. Sitten yritetään just sieltä niin kuin taltioinnilta tapailla, niin kuin, että joo, tämä ehkä meni tälleen näin. Katsotaan, pari tuommoista vanhempaa kipaletta turautetaan tuossa vihdinkeikalla esille, että katsotaan, miten no niin, ne menee. Minulle uutta matskua. Sinulle uutta matskua, kyllä. Yes. No, tuossa mielessä kyllä, niin, kyllä niin kuin siis tämä minun metodini saa pisteen, että se kun on kerrankin tarkkuroolla tehty, niin se on sitten olemassa aina. Niin. Että tietysti joo, onko se silleen niin kuin yhtä romanttinen ajatus kuin silleen, että bändin kanssa siis tehdään yhdessä tai on kynttilän valossa näppäillä akustista ja siemailla punaviinia, niin ei. Kyllä mä mieluummin ihan sohvalla ja raan teknisesti. Kyllä. Mutta yhtä lailla siis pään sisällä kuuluu ääniä, jota sitten vaan rupean lyömään ohjelmaan ylös ja katsella silleen, niin kuin, että kuulostaako se samalta kuin äänet siellä pään sisällä. Ja aivan. Jos ne kuulostaa samalta, niin sitten ne säästetään. Jos ne kuulostaa joltain muulta, niin sitten vaan painetaan deleteen. Aivan. No. Mutta siinä käys, on kyllä siis noinkin tietysti. Ihan niin kuin softan käytöstä teknisesti, niin on kyllä ollut silleen hauska katsella nyt jotain silleen niin kuin tuolta 2005-2006 vuosilta jotain, mitä niin kuin vanhalle bändille tuli sävellettyä, niin kyllä ne on vähän sellaisia, niin kuin, että No eikö sitä nyt aina vähän kun taakkepäin kattelee. Toisaalta mä oon ihan yhä sitä mieltä, että meidän ihan ensimmäisen demon sisältämä yksi biisi on meidän paras musiikkikappale ikinä. Mikä on sen nimi? Game Over. Game Over. Game Over. Se on semmoista sopivan punkkia, ja minä kun olen entinen punkkari yhäkin. Pieni punkkari asuu sisällässä. Nykyään siis kuuntelen enemmän pop-punkkia, mutta amerikkalaista ja kanadalaista pop-punkkia. Eli emolasten kuuntelemaa musiikkia. Mä kuulun just sopivasti siihen ikäluokkaan. Mm. Eli tähän ranteiden viiltelyluokkaan. Niin mä just, että Offspring ei ole varmaan nyt sit just sitä. No se on vähän liian jo. Et enemmän niin kuin tälleen The Used ja My Chemical Romance ja tämmöiset pojat, jotka käyttää niin kuin maskaraa, mutta kuitenkin vetää punkkia. Siinä on niitä aika hyvä määritelmä. Mutta se on sinänsä hauskaa, että sen takia meidän musiikki on niin, no, en mä tiedä, onko se nyt sit omanlaistaan, mutta se on sellaista kuin se on, että meillä on niin eri jotenkin taustat, että sit meillä on yksi niin selkeä Metallica-megadeth-mies, tämä meidän rytmikitaristi, ja sitten meidän tämänhetkinen liidikitaristi, niin ne aina vaihtelee noin tosiaan silleen sopivasti muutaman vuoden välein, kun keksivät, että ei kun mä haluankin soittaa näitä juttuja, niin niin se taas sit kuuntelee käsittääkseni jotain tämmöistä Five Finger Death Punchin tyylistä musiikkia, ja sitten meidän basisti kuuntelee semmoista. Joo, jessähän on todella niin rehellinen metal. Joo, se on niin kuin semmoinen, ja sitten oikeastaan mä en tiedä yhtään, mitä meidän rumpali kuuntelee, mutta se on niin semmoinen hilpeä. Se on jotenkin niin sellainen. Se ei ole niin kuin kyllä ollenkaan metal. Niin. Ainakin pendulumiin se käsittääkseni kuuntelee ton tyyppistä musiikkia. Mm. Kuten hauskoossa keikkaa odotellessa me totesimme, että jokaisessa missä asuu pieni Sampsa. Kyllä, se on. Se on kyllä niin kuin mystinen olento. Mutta siis toihan kyllä, mä en voi sanoa tähän, mun on pakko sanoa tähän mystisyyteen se, että niin kuin yhdenkin studioreissun ohella hän lähti teollisuusalueella jahtaamaan kuvittelemaansa kettua ympäri metsää.
lähialueen metsää, koska hän vaan... Totesi, niin, että siellä on kettu. Joo. Jokaisessa meissä asuu pieni ketunjahtaja. Ihana, ei. Sampsa on ihana. Sampsa on meidän vetonaula leideille, koska kyllä se paita lähtee joka keikalla kuitenkin pois sieltä. Niin, ja hän on kuitenkin melkoisen kaunis mies. Että... Kyllä, kyllä. Että se on vähän... Et kai sä nyt sitä mieltä suinkaan ole, että meidän muut miehet ei ole kauniita. Komeita kyllä, mutta ei samalla tavalla kauniita. Aivan, kuin esimerkiksi teillä Sampsa tai meidän Danni. Niin, meidän Dannihan on tavattoman kaunis nuori mies. No, nämä nuoret miehet on jo. Mm. Se on hyvä pitää yksi tollainen aina bändissä, just ihan siltä varalta, että saa niinku sit sitä... Niin, ja sitten ennen kaikkea sit niinku siinä on tavallaan mulla, okei, sähän nyt et niinku pääse samalla tavalla piiloon, koska sä oot laulaja, mutta mulla on tietysti näin kitaristina, niin kun ei ole sitä laulajan vetovastuuta olla siinä edessä, ja sit kun on tollainen kaunis basisti, niin sen voi laittaa tuohon, niin, itse voi mennä vaan jonnekin. Niin, ja... valokeilla siihen vaan. Ja... Niin, itse voi murjottaa jossain varjossa kitarakaapin takana, juoda kaljoa. Ai vitsi, miten kätevä. Tai aiemmin mainittua punaviinia. Mm. Sehän se tuossa keikkailussa vähän onkin, kun siellä ei oikein pääse karkuun. Mm. Tai niin kuin just tälleen laulajan ominaisuudessa on tosi vaikea mennä sinne karkuun. Mm. Mä oon semmoinen eksibionisti introvertti. Mä en tiedä niin kuin, miten... Siis introvertiksi eksibionisti. Mä haluan, että ihmiset huomaa mut, mutta mä en halua... Että ne ikinä puhuu siitä mulle, tai yleensäkään puhuu mulle, koska mä pelkään ihmisiä ihan hirveästi. Älkää tulko puhuu mulle ihan oikeasti. Älkää, tehkö sitä. Ihmiset voi tehdä kauheita asioita toisille ihmisille. Niin, eli näin ollen siis huhtikuun 20. päivä. Tulkaa kaikki katsomaan ja puhumaan Johannalle. Katsoa saa, koskea kisaa, kunhan ette sano mitä. Se on joku, joku Jani Pettäni niin tulee sieltä yhtä sanakaan sanomaan. Tök. Tukehdutaan täällä. Voi näyttää vaikka semmoista rohkaisevaa peukkua tai jotain. Niin kuin, se on ihan No, sit täytyy sanoa, että sitten ei kyllä kannata lähteä niin kuin tämän maan rajojen ulkopuolelle, että Suomessa toi nyt on vielä suhteellisen helppo, että keikan jälkeen saa olla omissa aloissa ja murjottaa baarin nurkassa, mutta... Joo, siis kyllä mä tiedostan tämän, mutta tämä on vähän niin kuin sama kuin... No, mä suhtaudun siihen oikeastaan vähän samalla tavalla kuin julkisesti, tai niin kuin julkisissa vessoissa paskomiseen. Kun jotkut ihmiset ei pysty tekemään sitä, ja mä en pysty käsittämään sitä, koska siis jos on hätä, niin sitten mennään. Mm. Niin, että kun on bändissä, niin sitten mennään. Mm. Sen mukaan. Mä vertasin just bändissä olemista paskomiseen, mutta siinähän se... Ei se nyt kaukana totuudestakaan ole. No, mutta se helpotus, mikä sen jälkeen sitten on, niin on aika lailla vastaavaa luokkaa. Kun pääsee yli siitä niin kuin jännityksestä. Joo. Kyllähän se on sellainen... Niin kuin... Mun mielestä se on niin kuin kaikin puolin hyvin niin kuin semmoinen verrannollinen asia. siis keikkailu, lähinnä keikkailu ja julkisissa vessoissa ulostaminen. Siis kyllä, siis tässä on tietysti samanlainen. Sama paskan haju! Tuossa jo aikaisemmin sanoin, että mä en niin kuin... mä en osaa sensuroida itseäni. Mä oon tosi pahoillani. Tää liittyy hyvin paljon myöskin tähän mun introverttiyteen, niin mä peitän sitä just sillä, että mä möläyttelen ihan mitä niin kun sylki suuhun tuo. Nää mahdollisimman kovaa ja korkealta ja mielellään sillä lailla, että muita naurattaa, niin ehkä ne ei huomaa mua. Tuli vaan niinku elävästi tosta mieleen. Haluanko mä tietää? Hauskoossa keikan päättäks, kun siellä kiittelee yleisöä niin edespäin. Lava edessä istunut siellä sivussa.
äijä huutaa niin kovaa ääneen koko bändille, että vieläkään toi kitaristi suihkuu. Niin. No vittu, kun oli kuuma satana, kun esiintynyt pitkään. Niin, no siis tuoksu ja helpotus siis vastaa hyvin paljon keikkailla. Kyllä. Joo, tota... Pääseekö tästä enää mihinkään? Eikö? Tämä oli aika tyhjentävä, tyhjentävää kirjaimeen. Tästä pääsee tauolle. Tauko on ainoa ratkaisu tässä kohtaa. Oi voi. Jingle soimaa. Hei moi hei. Mä oon Johanna Mirrorversestä. Tsekatkaa Facebookista MattilaPodcast. Niin. 20. päivä huhtikuuta Femme Fatale -tapahtuma. Minkälainen tota... Viisi kohtalokasta on takkohuusi. Menee jo. Nyt mennään. Vieras meni rikki. Silleen eri tavalla rikki kuin mitä se yleensä menee. Niin. Niin. Voiko nauruun kuolla? Selvinne ihan tässä pikapuoli. Mutta niin. Nyt asiaan. Akamme. Tämä on vakava asia. Joo. Miten tota, minkälainen reaktio sulla oli ensimmäisen kerran, kun ajatuksesta kuulit? Että tapahtuma, jossa on vain bändejä, jossa on naisia. Jee, koska olen kuitenkin myös nainen ja me ollaan bändi. Niin ajattelin, että tämähän on mukavaa esiintyä muiden vastaavien orkesterien kanssa. Miten tota, muuten te olette keikkaillut ja näin? Niin onko sillä väliä, että onko porukassa naisia vai ei? En tiedä, kun on niin pitkään jotenkin ollut tietysti siinä hikisessä miesseurassa. Ja sitten on ehkä itse enemmän yksi niistä jätkistä. Mä en muista, että sä joku kerta taisit sanoa, että puhuttiin jotain tästä testosteronin määrästä tai jotain, niin sä mainitsit, että mulla on sitä enemmän kuin koko bändillä yhteensä tai jotain vastaavaa me löytit menemään, niin tota... Saattaa olla. Kuulostaa sellaiselta, mitä minä sanoisin. Joo. Niin. Oikeasti oli tosi kiva ruveta teidän kanssa tekemään yhteistyötä just siltä kantilta, että niin kun edellisen kerran, kun meillä oli tämä Maunula-sessio, niin siellä sitten Annan kanssa pääsi turisemaan ihan niin kuin välillä tyttöjen juttuja. Mulla on siis tosi vähän naispuolisia kavereita. Niitä on 3. No. Jos ylipäätään on 3 kaveria, niin sehän on ihan hyvä jo. No, mutta sitten on bändin jätkät. No, mutta ei niitä lasketa. Niin, no joo. Joo, no niin. No, joo. Joo, mutta tota, sillä lailla ihan positiivisin mielin, että ihan... Hauska niin kun jakaa tätä olemassaoloa niiden kanssa. Niin, ja siis... just sit niin vaihtaa kokemuksia ja just kuunnellut noita muiden juttujakin vähän siihen malliin. Että aika niin. Samoja tuntemuksia siis hirveän paljon tästä yleensäkin naiseudesta bändissä. Niin, minkälaisia siis, kuten... Kuten... No siis, no onhan tää, koska siis nyt jos ajatellaan, että niin kun, no, jos nyt aikaisemmin oltiin siinä metalliskenessä, niin hirveän vähän niin kun, jotenkin koetaan naisia millään tavalla uskottavina. Et ihan oikeasti täytyy työskennellä sen eteen, tai sitten olla pelkkää tissiä, se on toinen vaihtoehto. Et jos et ole niin kun arch enemmissä, niin tota... Niin, no tästä me justiinsa tota, tämän Numenton Katrin kanssa puhuttiin, että tota, joutuuko naiset sit olemaan niin paljon parempia, että ne voi olla sit silleen lainausmerkeissä uskottavia. Kyllä, ja vaan silloinkin ne on vaan lainausmerkeissä uskottavia. Miksi? Mä en osaa sanoa, miksi se on näin. Siis itse tosiaan... osafemakkona tykkään kuunnella vihaisia naisia.
Yleisesti niin kuin naisten kuunteleminen nyt ei ole semmoinen, niin kuin, mutta jos niitä kuuntelee, niin mielellään sitten vihaisia. Eli niin kuin sitten raskaamman musiikin naisia kuuntelee. Mä en tiedä, mikä siinä on. Tää on jotenkin niin miesten maailmaa, tää heavy rock puoli. Niin, siis kun mä just niin kuin mietin sitten jälkeenpäin, kun tää Katrin kanssa tehty podcasti oltiin nauhoitettu, että mä itse, no siis lähtökohtaisesti mähän on näin naivi, että mun mielestä sille on väliä. No sit sä oot kyllä ihan oikeesti tosi tosi naivi. Koska mun mielestä lopputulos ratkaisee, joko se toimii tai ei, se ei toimi, ja se on ihan sama, onko sulla tissit vai ei. Että niin kuin, ja jos se kuulostaa hyvältä, niin se kuulostaa hyvältä. Niin. Ja sitten niinku muut lieveilmiöt on mitä on. Mutta just tavallaan tämä, että pitää olla niin paljon parempi tai niin edespäin naisena. Tai jotenkin siis erityinen. Niin. Siis jotenkin tosi niinku in your face. Mm. Kun mä rupesin sitten miettimään sitä, että kun mulla taas niinku yleensä ensimmäinen reaktio on se, että niinku vähän siistii, että niin kuin nainen heavy-maailmassa, niin mä oon itse taas sitten silleen, niin kuin, että joo, lisää tätä. Mm. Että niin kuin tavallaan just se, että kun sanotaan, että pitäisi olla parempi, niin tavallaan niin kuin päinvastoin ehkä mulla. Että tavallaan se, että se rima olisi, että niin kuin odottaa vähemmän ehkä naiselta, koska tavallaan se, että on jo tullut sinne metallimaailmaan, niin sitten on silleen, niin kuin, että hei, jäs siisti, joku, joka ei haise paskalta. Ainakaan ihan joka hetki joo. Niin, tai ainakaan samalla tavalla. Siis itsehän en ainakaan koskaan hikoile tai niin mitään muuta. Että ne on niin aina jätkät, jotka haisee siellä. Mm. Mutta siis se just tämä tällainen niin kuin stereotyyppinen metallimiehen juttu, että sitä on hikinä ja paskalta haiseva ja vähän kännissä ja örveltä ja niin edespäin, niin se, että niin kuin jotain vaihtelua siihen, niin se tekninen osaaminen saa olla vähän niin kuin matalammalla kuin sitten, jos on niin kuin verrattuna mieheen. Koska sitten jos niin kuin se, että nainen tulee heavy-piireihin muusikkona, niin se on silleen niin kuin jees, vähän siistii. Että niin kuin siihen kiinnittää heti huomiota ja niin edespäin, kun taas sitten jos mies tulee ja on silleen, että mä oon kitaristi, niin sit se reaktio on silleen, että aha, ja? Niin, mut sulla on taas sit se oma lähtökohta siihen ajatteluun tietysti toi, että kun sä oot ite kans kitaristi ja sit oot vaan silleen, niin ja. No siis niin yhtä lailla, että niinku rumpali tulee silleen, niin, että joo, mies no, rumpali siis tulee ja sanoo, että hän on rumpali, niin se reaktio on silleen, että aha, ja. Kun taas jos nainen sanoo, että se on rumpali, niin mulla on silleen, niin kuin, että hei, vähän siistii, mitä sä soitat? Ja heti sitten niin kuin takertuu siihen. No, mutta kyllä se nyt siis selkeästi näkeehän sen nyt, kumpi on enemmän. Totta kai. Ja syyhän siihen on jossain. Niin, mutta missä? Mutta onko se sitten se, että katsotaan, että oi, kato, se on vähän äkäinen, mutta tai sitten just tämä, että kun se on vaan lainausmerkeissä uskottavaa. Mm. Vaikka siis oikeasti naisethan on ihan piruja, kun ne niinku on kiukkusia. Että sitten niinku äijät vähän hutkii toisiaan tuolla jossain snäkärijonossa, niin en mä tiedä, onko se yhtään se uskottavampaa sitten kuin niinku. Niin. Niin. Et siis, en mä tiedä siis. Tämä saattaa tietysti nyt jonkun ulkopuolisen korvaan tulla silleen niin kuin tosi seksistisenä ja Mattila sovinisti ja misogyyni ja niin edespäin, että niin kuin naisille annetaan anteeksi kaikki, koska ne on naisia, niin ei. Kyllä mä niin kuin sit enemmän tavallaan saa tehdä töitä kyllä mun mielestä tuossa niin kuin ihan oikeasti. Se on ihan jotain niin kuin varsinkin siinä alkuvaiheessa huomasi sen niin tosi nopeasti, että tämä on niin miesten maailma. Mm. Ja siis tietysti tämä on
niin kuin mun näkemyshän on vaan mun näkemys ja mun kokemukset on vaan mun kokemuksia, että sinänsä niin kuin en voikaan niin kuin samaistua siihen, että en voi sanoa sun olevan väärässä, koska tietysti no sun kokemukset niin, on sun kokemuksia ja näin edespäin. Ja niin kuin sanottu, niin miesten maailma, niin jostainhan se johtuu. Mut että... Hei sinä, jonka syytä tämä kaikki on, ilmoittaudun, niin tullaan porukalla leipomaan vähän niin tai jotain. Ja sit justiinsa, kun tässä nyt niin kun on eri naismuusikoita tässä ollut vieraana, ja heidän kanssa niin kun näitä juttuja turissu, niin, niin kun se tulee mulle aina yhtä suurena yllätyksenä, niin kun, miten tyhmiä jotkut miehet osaa olla näiden laukomisiensa kanssa. Niin siis me naisethan ei lauota mitään tyhmää koskaan. No. Kuten voitte tästä aiemmasta keskustelusta havaita. Joo, mutta just tosiaan tämä uskottava on nyt sellainen, niin kun, että... Kuten Katrille oli joku mennyt sanomaan, että hänen örinä on uskottavaa. Mullekin on itse asiassa silloin, kun vielä sitä harrastin, niin, niin tota, kyllä kerran tästä mainittu. Että jos siitä pitää erikseen mainita, niin mun mielestä se on vähän niin kuin ehkä surullista ja se suhtautuminen siihen. Niin, kun mä lähinnä niin kuin, että... Siis meitä ollaan silleen vähän niin kuin silleen, ooo, silitetään, tota nyt toi on tommonen. Toi on vähän tommonen. Yksikin hyvä oli tää, kun me oltiin joskus ihan siinä alkuvaiheessa kakruuna, käytiin jossain äänessä ja viimassa. Niin, no siellä, sitten tuota, yksi näistä tuomareista totesi, että niin kuin meikäläiselle niin, että hei, että sä voisit ihan laulaakin, että ei tarvitse huutaa. Ja mä olin silleen, että mut kun tää huutaminen on mun juttu. Haha! Se löytyikin se sun juttu. Ja no se on musiikissa ehkä se mun juttu jo. Tai oli ainakin silloin. No niin. Sehän siinä, että kun en mä tiedä, että onko se käynyt oikeasti mun juttu. Harrastamme semmoista höpö-höpö-lauluakin. Niin, no nyt itse asiassa kun mainitsit, niin eihän teillä, niin kuin, teillähän on hirveän vähän sellaista niin kuin perusheleää laulantaa. Että hirveän vähänhän sä sellaista tänäkään päivänä no, siis harrastat. Mä yleensäkään oon ihan hirveän vähän perusheleä millään lailla ulkomuodoltani tai koko olemukseltani. Se heleys on, ehkä se on se sit se ylimääräinen testosteroni, mikä ikäläisessä virtaa, mikä sä oot huomioinut niin hyvin. Se voi olla, se voi olla. Olen kasvanut yhdeksi jätkistä. Niin. Se on vähän pakko. No mut miksi sen on pakko olla? Sitten se suhtautuminen on just sitä, mitä se on. Vähän nyt sitten tämä tällainen minun sisäinen idealisti ja optimisti ja sinisilmäinen. Sus on ihan optimistikin, nyt täytyy kyllä, joo. Tai sitten se on edelleen se naivi, että niin kun, tänä päivänä kun niin kun kaikki muu on niin naisille päin suunnattua ja positiivisessa mielessä, niin miksei hevipiirit ole? Sen kun tietäisin, niin mä olisin varmaan... En mä tiedä, olisinko mä rikas, mutta niin. ehkä niin kuin osaisin itse sit suhtautua siihen kanssa jollain tasolla ja tietäisin, että mitä tämän asian kanssa pitää tehdä. Että miten sitä oikeasti pitäisi sit niinku näyttäytyä ja käyttäytyä, että kelpaa. Kun se on semmoista saamarinmuista kelpaamista. Se on aina ollut semmoista niinku kelpaamista. Mitä meinaat? Niin siis, että niinku pääsee samalle tasolle tavallaan niiden mieshenkilöiden kanssa. Siinä niin sanotussa uskottavuudessa ja muussa. Että se on semmoista niinku armotonta työskentelyä sen kanssa. Että... Mm. Mihin suuntaan sitä lähtee sitten heittäytymään, että niin kun, no, tällä hetkellä kun meidän tunnuslauseemme on muistaakseni jotain suuntaan raskasta rockia tisseillä ja taatulla tinnituksella, niin
kävelevä huutava tissi ja sillä mennään ja sillä myydään, että se niinku... Niin, no eihän se nyt teilläkään edes, toi nyt on niin sellainen heitto kuolla ja saattaa, koska kyllähän te niinku musallannehan ne te itse ne tuotte ulos. En mä. No, mutta se johtuu siitä, että mä en ole ikinä tyytyväinen mihinkään, mitä mä tuotan. Mä olin se on ihan henkilökohtainen. Toi on nyt kyllä ihan sun korvien tota, niin kuin, niin. Niin. No, mutta se on kaikilla elämän osa-alueilla. Mä en ole ikinä mihinkään tyytyväinen, mitä mä tuotan. Se niin. On valitettava mahdotonta. Mm. Mutta, tota... Tiedän, mitä tarkoitat. Mm. Että tässä juuri alkupäivän kävin läpi näitä meidän EP-nauhoituksia olin sitä mieltä, että vittu mä nauhoitan kaikki omat osuudet uusiksi. Että. Se on itse asiassa tutkitustikin niin kuin yksi tuli mieleen näistä mielenterveysasioista vielä, mistä meidän alun perin piti vissiin puhua jossain vaiheessa. Niin, niin, jostain syystä perfektionisti tuppaa olemaan vähän niin kuin kovempia masentumaan kuin tuommoiset noin niin kuin vähemmän perfektionistit. Hassu juttu sinänsä. Jännä. Täysin odottamaton. Oliko jossain Yhdysvaltain yliopistossa tutkittu? En mä tiedä, mä kuulin tämän niin kuin ulkopuolelta tämän ilmoituksen tästä, että tiesitkö muuten. Mä olin silleen, että kuulostaa sellaiselta, mitä niin kuin Yhdysvalloissa jossain yliopistossa tutkittu isolla rahalla ja vuosikausia. Niin, mutta se, että ei ole itse tyytyväinen mihinkään tuotoksiinsa, ja sitten jos niinku just havaitsee tämän, no ei nyt suoranaisesti vihamielisyyden, mutta niinku tämmöisen tosiaan kevyen syrjinnän tässä niinku hommassa naiseutensa takia. Mm. On niinku, väistämättäkin ajautuu siihen, että yrittää heittäytyä oikein äijämäiseksi kaikessa toiminnassaan. Niin. Siis tässä kohtaa tietysti check your privilege, että niin kuin, näin niin kuin oikeasti kun en pysty ja kun en muista ikinä törmänneeni sellaiseen, että niin kuin, toki niin kuin se, että jossain muusikoiden netissä kun on näitä, niin haetaan bändiin ilmoituksia, että niin kuin pitää olla mieslaulaja tai saa olla kaikkea, tai näin edespäin, niin se, että jos jotain bändin soundia haetaan, että se pitää olla mieslaulaja, niin okei, sen mä ehkä ymmärrän, tai pitää olla naislaulaja, niin mä ymmärrän sen. Mm. Että sit halutaan, että se bändin soundi on sitä tai tätä. Mutta niin kuin, kyllä mä oon nähnyt hirveän paljon sitäkin, että niin kuin sukupuolella ei väliä. Joo. Jostain syystä ne silti vaan enemmän pinnalla nämä mieshenkilöt. Niin. Mutta kun se justiinsa tavallaan, mitä niin kun tässä ollut pyörinyt mielessä ja yrittänyt niin kun kapinoida sitä vastaan niin kun oman toiminnan kohdalla, että onko sitä sitten, että jotkut ovet vaan pysyy musamaailmassa, enkä tarkoita liikettä, vaan musiikkimaailmassa, että ne ovet pysyy kiinni sen takia, että on nainen bändissä. Välillä se kyllä vähän tuntuu kieltämättä siltä, että ei niinku, joo. Ja sekin, että kun itsekin on välillä yrittänyt justiin pohtia näitä, että just, että kenen kanssa menee kimppaan, niin kuin kimppakeikkoja ja muita, niin hirveästi on vaan tarjolla justiin miesbändejä, koko miesbändejä. Ja niin, ja siis... Pelkkää makkarafestivaalia sieltä sitten tarjolla, että sitten niinku jotenkin kokisi, että sen takia tämä Femme Fatale, eli viisi kohtalokasta, niin on. Mä yhä väitän, että se on ruotsia. Niin tosi positiivinen elämys siinä, että niin kun pääsee sitten muiden muijien kanssa sinne riekkumaan. Niin. Ja se siis niin kuin... Että se, että niin kuin saisiko näitä vähän enemmän ja lisää. Mä oon yhden vastaavan tyyppisen tapahtuman nähnyt tässä muutaman vuoden sisään, niin kuin mikä on ollut tarjolla. Okei, missä? Tässä skenessä. Mikä? Kerro heti. No mikäkö hittosen nimi nyt oli, mutta se oli siis joku femme, sekin oli. Joo. Sekin oli, mutta se oli, olisiko se peräti ollut jonkun sorttinen musiikkikilpailukin sitten, missä oli sitten vissiin... No, mutta siinä oli kuitenkin ideana, että siellä suurimmaksi osaksi, tai siis pääasiassa naispuolisia
heavy-artisteja. Niin ja siis toki joo, mä oon siinä mielessä samaa mieltä, että niin kun lisää saisi tulla. Mm. Että niin kun, tiedänhän mä oikeasti, että Suomessa on ollut muitakin tällaisia vastaavia, mutta vähemmistössähän ne on. Mm. Mutta että tota, siinä mielessähän me ollaan jälleen kerran ihan perässä tulijoita täällä Suomessa, koska siis Euroopassahan tää on niin kun jo ihan muinainen keksintö. Että on niin kuin festari, missä on pelkästään naislaulajilla varustettuja bändejä. Mm. Ja okei, siis nythän on täysin sattuma, että sattu käymään niin, että näissä neljässä bändissä on naislaulajat, koska siis sehän mulle ei ole ajatuksena, että pitää olla naislaulaja, vaan se, että bändissä on naisia. Mm. Että se, että jos siellä on rumpali nainen, niin, niin hyvä fine, juttu. Hyvä juttu. Mm. Että niin kuin se vaan on sitten tietysti, itse jotenkin miettii tästä yhäkin tätä suhtautumista just sitten, että tuleeko jengi nyt sitten katsomaan sinne sen musiikin takia vai katsomaan silleen, niin kuin, että no katsotaan nyt, onko niistä mihinkään vai tuleeko ne vaan sitten käsihousuissa tsiikailemaan meitä korseteissa, että onko se sitten se niin kuin mikä siinä on se niin kuin motivaatio, niin se vähän mietityttää, mutta no sama se nyt sinänsä on tietysti noin niin kuin omalta kannalta, mutta niin välillä ajattelee tämmöisiä asioita. No siis minähän nyt tietysti en kiellä ketään teistä, saatte ihan itse valita esiintymisasunne, mutta näistä neljästä laulajasta teistä, niin kyllä voi nyt jo sanoa niin kuin kuuntelijoille, niin kuin, että ei kannata tulla katselemaan siinä toivossa, että olisi korsetteja hirveästi esillä, että en mä teistä neljästä oikein ketään osaa kuvitella korsettiin sinne lavalle. No se itse asiassa kyllä sen verran pahasti tuota palleaa tuossa häiritsee, että jos haluaa saada sen soundin sieltä aikaiseksi, niin se on. Niin. Sitä on kokeiltu kyllä. Niin. Silloin kun olimme enemmän heavy, niin tota, kyllä se on teknisesti hyvin hankala kapistus, että mä oikeasti väitän, että ne mimmit, jotka vetää tosi kovaa korsetti päällä, niin niillä tulee playbackina se oikeasti se laulu sieltä, koska ei, se on fyysisesti hirvittävän haastavaa, no kun ei saa palleaa messiin siihen kunnolla. Niin, no sehän sitten tietysti riippuu siitä, että kuinka kireellä se korsetti on. Niin, no se on ihan totta. Toki niin kuin se, että onhan nyt Herran Jumala. Yksi jos miljoonakin naislaulajia, jotka vetää ne päällä. Niin on, joo. Mutta joo. Näin niin kuin ihan se, että jos joku meinaa tulla niin kuin silleen vatkaushommiin Maunulaan katsomaan neljää naislaulajaa, niin ei sitä tiedä, mistä kukakin tykkää. Kyllä mä melkein vähän pettymystä lupaan tässä kohtaa, jos niin kuin pelkkää perseen keikutusta haluaa tulla katsomaan. Ei sillä, etteikö sitä siellä tapahtuisi, mutta kyllä mä lupaan ihan itse omin pikkukätösin käydä ajamassa pihalle jokaisen, joka sinne niin kuin siinä mielessä tulee. Että no siis lähinnä oli niin kuin mietintä tästä niin kuin yleisesti ihmisten motivaatiosta kuunnella naisvoittoista musiikkia. Eikä siinä siis, en missään tapauksessa kiellä, etteikö se olisi kivan näköistä, kun kivan näköinen nainen siellä lavalla pistää menemään, mutta en mä silti lähtisi katsomaan yhtä ainutta keikkaa, vaan sen takia, että siellä on kivan näköinen nainen lavalla. En oo käynyt katsomaan, enkä mene. No mutta sä oot yleensäkin, eikö sä just sanonut kuin naivi, sä oot, et en sitä tiedä. Niin. Niin. Niin, se voi olla tietysti, että se on sitäkin. Mutta toisaalta sit mä en tiedä, auttaako niinku siihen suhtautumiseen sinänsä varsinaisesti yleisellä tasolla suhtautumiseen, siis se, että oikein erotetaan erottamalla. Siinä on puolensa ja puolensa. Mm. Sitten taas, että oikein niinku korostetaan sitä, että tässä on nyt naisia. Ei, ja siis senhän takia mä oon tämän nimenomaan ottanut ja tehnyt näin päin, että bändissä pitää olla nainen. Niin se, että mä en spesifioi, että sen pitää olla laulaja. Se nyt vaan oli sattuma. Se on täysin puhdas sattuma. Joo. Ja sit toki myöskin mä rajaan sen verran pois, että joku Dimmu Borgir, jos ottaa silleen, hei meillä on triangelisti, nainen, niin sit mä oon kyllä silleen, että no tota,
try again boys. Että no, sit kun se on oikea jäsen, niin sit saa tulla. Mut nimenomaan siis se, että mähän en niinku sit rajaa bändejä pois, missä on miehiä. Et niinku nimenomaan niin, se, että niin. Kyllä tää on tällaista niinku yhteiseloa niinku pikemminkin, että koska sit vastaavasti voisi olla sellainenkin tapahtuma, mihin ei päästetä yhtäkään miesmuusikkoa. Että kaikkien pitää olla täysin 100% naismuusikoita, niin näitähän voisi olla kans, ja siihen taas mä sitten en lähde, koska sit se just tosiaan... Sit se on tosi niinku korostavaa ja rajaavaa sit taas just silleen. Niin, että... Niin no, kun... mutta kaikessa on puolessa. Niin, että se mulla on nimenomaan tässä ollut se ajatus, että saataisiin enemmän just sitä mehenkeä. Että ei lähdetä niinku erottailemaan muusikoita toisistaan sen perusteella, että minkä näköiset värkit siellä jalkojen välissä on. Koska niin kun mun mielestä... Se on niin kaunis utopia. Niin, no... No, mutta oikeasti hienoa, että sä työskentelet asian eteen. Se on arvostettavaa. Niin, koska mun mielestä metalliskene on monessakin mielessä niin takaperonen, että jostain niitä ideoita, uusia ideoita pitäisi saada. Ja ehkä nyt sitten se, että kun se on ollut vuosikymmenet, niin Sausage Fest, niin ehkä niitä uusia ideoita sitten tulee tällä. Niin, se on aina vaihtoehto. Koska kuten eräässä yhdysvaltalaisessa yliopistossa oltiin tutkittu, miehet ja naiset ajattelee eri tavoilla. Ihanko näinkö? Joo, ja oltiin se vuosia aika, tutkittu. Aika lailla niin kuin vastaava tutkimus tästä depressiosta ja perfektionismista. Kuka olisi uskonut? Mutta siis, että ei mulla ole sellaista niin kuin feminismi jyrää taka-ajatusta tässä. Niin, että en mä niin kuin barrikaadeille ole nousemassa sen takia, että pakko saada lisää naisia musiikkipiireihin ja niin edespäin, vaan se ajatus on ihan puhtaasti se, että annetaan mahdollisuus bändeille, jossa on naisia. Ja siis tietysti pienet bändit muutenkin tarvii lisää keikkaa. Niin, se on ihan selvää. Ja mun mielestä jengi saisi mainostaa enemmän niin kuin, no, just tällaisia aloittelevia bändejä, noin niin kuin lähtökohtaisesti. Mutta sitten vielä se, että kun on sitten vielä näitä tällaisia altavastaajia lainausmerkeissä, että naisvetosia bändejä, että saataisiin vähennettyä sitten sitä syrjintää ja pois jättämisen fiilistä siitä. Sen takia, että sattuu olemaan nainen. Että jos joku haluaa niin kuin naisten asiaa lähteä ajamaan niin kuin feminismi mielessä, niin ne järjestäköön oman tapahtumansa. Mulla ei ole mitään intressiä siihen. Etkö sinä, Olli, olekaan feministi? En, minä olen tasa-arvon kannattaja. Mutta vähän kevyempään. Vielä tähän loppua kohden, koska tämä aiheutti minussa tavatonta hilpeyttä, mistä puhuttiin tässä taannoin. Eli tämä sinun bändikoulu. Se on bändikurssi, ei bändikoulu. Molemmat kuulostaa mun korviin siltä. Samalta. Neljäs luokka. Kyllä, minä käyn bändikurssilla. Mitä bändikurssilla tehdään? Kansalaisopiston bändikurssilla. Bändikurssilla harjoitellaan soittamaan bändissä. Että bändissä niin soittamisen dynamiikkaa. Että näin kun nyt tässä ollaan todettu, että Mirrorverse on niin kuin toistakymmentä vuotta vanha bändi. Joo. Niin mitä siellä sinulle opetetaan? Siis ideana on, että instrumenttinsa täytyy hallita täysin. Sinne ei tulla opettelemaan soittamista. Okay. Vaan siis nimenomaan bändissä olemisen dynamiikka. Ja siellä pääsee lauleskelemaan jotain muuta kuin heavy metallia tai hard rockia. Okay. Antti Tuiskua en ole kyllä siellä nyt palatakseni Antti, ihana Antti. En ole vielä sitä päässyt siellä lauleskelemaan, mutta kaikkea muuta hauskaa. Siellä pääsee niinku kokeilemaan semmoisia juttuja, mitä ei ehkä muuten tulisi välttämättä kokeiltua.
No, hyvä ystäväni sinne minut pyysi. No, yksi semmoinen aika kova pala itselle oli viime vuoden kurssilla Amy Winehouse. Se oli aika tiukkaa. Lauluteknisesti uusia juttuja tosi paljon, niin kuin, että pääsee niihin. Siis sillä lailla oli harjoiteltavaa kuitenkin. Kuitenkin se, ja siellä on kiva katsoa, että mistä niin kuin tämmöiset suositut musiikkikappaleet koostuu. Mm. Miten ne on rakennettu. Miten yksinkertaisia ja tylsiä nekin saattaa loppujen lopuksi olla, vaikka ne kuulostaisi hirveän hienolta ja monimutkaiselta. Okay. Se on niin kuin, se on semmoinen hauska. Hauska niin kuin. Mut siellä pääsee vähän hassuttelemaan. Tosin nyt esimerkiksi viime kerralla vedettiin sitten vähän taas rockimpaan suuntaan laulelin tota Eye of the Tigeria siellä ihan vaan koska. Niko Kivelän stand-up tulee mieleen saman tien. Tietää. Mitäköhän muuta siinä nyt on ollut semmoista. Siellä pääsee vähän silleen irrottautumaan tästä skeneestä niin sanotusti. Mutta siis kerron nyt jotain esimerkkiä. Siis miten se tapahtuu vai? Mitä teet, niin kun siis, koska bänditrainit on sitä, että mennään paikalle, lyödään kitarat kiinni ja lähdetään soittaa. Mutta miten toi sitten eroa, niin kun, mitä teille opetetaan? Siis se, onko siellä, niin koska joku se ei yhäkään ole varsinainen koulu, mutta me siis porukalla valitaan joku kiva biisi, ja sitten tämä kurssin vetäjä purkaa sen meille rakenteineen, kaikkineen niin kuin taululle, ja sitten kokeillaan, että miten se lähtee sitten soimaan, valitaan vähän osia, että kuka vetää mitä, ja se on semmoista yhteensoittoa vain. Ei se ole sen kummempaa. Okei. Okay. Eli siis se on enemmän niin kuin ehkä tutkimista. Okei. Okay. Mä näkisin sen jotenkin tämmöisenä niin kuin tutkimisena. Ja onhan siinä tietysti sit taas erilainen yhteishenki kuin, niin kuin toisilleen periaatteessa vieraat ihmiset. Mulla nyt sattuu se yksi kaveri siinä olemaan, mutta ei hyvä ystävä, mutta yksi näistä kolmesta naisystävästä, joita minulla on siis yhäkin jopa se kolme. Niin se on ihan erilaista jotenkin, kun sit soittaa sellaisten tyyppien kanssa, joiden kanssa on niin kuin soittanut aina. Koska se on ihan erilaista se, niin kuin miten ihmiset kommunikoi ja mitä niin kuin tapahtuu, niin se on jännää, se on hauskaa. No niin. Verratonta. Okei, koska siis nimenomaan mulla oli se ensivaikutelma, mikä, kun sä siitä laitoit niin kuin viestiä, että sä oot bändikurssilla. Niin, kun se kuulosti silleen, niin kuin, että mä oon bändikoulussa, ja sit mulla tuli vaan silleen, niin kuin suoraan meni mulla sinne niin kuin kuudennelle luokalle, kun ekaa jotain bändiviritelmiä koulussa tehtiin. Oli bändikoulu. Missä oli just tää, missä niin kuin koulun soittimilla, kun ei kenelläkään ollut omaa. Niin sit just silleen käydään soittaa jotain CCR-ää tai Nyt mut lyynkö tai mikä tää oli tää bändi, Zombia veti. Cranberries, aivan. No niin, taas on joku taliko soihdu kanssa mun oven takana kohta. No laittaa sinne samaan sähköpostiin, mitä OJ ei lue koskaan. Niin, aivan joo, sinne voi laittaa kaikki hate mailit. Kaikki vihapuheet sinne, niin. Antakaa tuolla. Mutta just tosiaan se sellainen niin kuin mielikuva oli sellainen, niin sitten oli vaan niin kuin, että mitä vittua. Itse asiassa CCR me ei olla kyllä niin kuin soiteltu. Have you ever seen the rain? Eikä myöskään, se on kyllä hyvä biisi, mutta eikä myöskään Cranberriesia ei olla vedetty. Tämä nyt oli ihan Lavenderi, tämä Eye of the Tiger, ihan vaan, koska meillä alkaa loppukonsertti lähestyä. Ja loppukonsertti? Ei siitä sen enempää. Aha, sun täytyy kertoa mulle siitä. Mä voin kertoa sulle sit yksityisesti. Mennään johonkin pieneen pimeiseen huoneeseen, missä ei ole kameroita eikä mikrofoneja. Puhutaan loppukonsertista. Tuo nyt meni vallan asiattomaksi. Mä en yhäkään niin kun mä en harrasta sitä nukkumista, se on amatööreille. Tulee paljon jännempää juttua kuin ennen. Ja kuten yhäkin Matti Nykänen, rauha hänen muistolleen, sanoi, kun ei nuku, voi saada vaikka kalan.
Olen sitä kalaa tässä 2 vuotta odottanut ja ollut nukkumatta, mutta ei ole tullut vielä jonain päivänä. Niin. Mulla toi lähinnä toi, niin kun ollaan hiljaa, niin saadaan kalaa. Okei. Ja nyt itse asiassa, kun katsoo, että mitä tuo aikakoodi tuossa sanoo, niin nyt on minun vuoroni olla hiljaa, että saadaan kalaa. Eli näin ollen nyt saa mainostaa omaa juttua. Huudella linkkejä ja... Mutta jos ei tiedä yhäkään sitä omaa juttua. No ainakin nyt Mirrorverse. Mirrorversehän siis löytyy ihan Facebookista nimellä Mirrorverse. Mm. Joo. Se on semmoinen musiikkiyhtyö. Niin. Sieltä löytyy meidän Facebook-sivulta videoita keikoista ja kannattaa niitä käydä siellä tsekkailemassa ja Tässä ollaan nämä samoja keikkoja, mitä me tehdään Final Tierin kanssa, niin sieltä löytyy niidenkin sivulta itse asiassa nämä samat tapahtumat, missä me ollaan nyt soittamassa. Mm. Ei me pystytä enää olemaan erossa toisistamme. Niin. SoundCloudissa tällä hetkellä on meidän aikaisemmat tallenteet. Me ollaan tuossa kyllä studiossa duunailtu kovasti semmoista EP:n tynkää, mutta katsotaan milloin sitä sitten julkaistaan. Niin siellä on vähän tuoreempaakin matskua sitten, mutta... No niin. Ehdottomasti kaikki vihtiläiset ja vihdimieliset nyt sitten lauantaina niin kuin survokaa itsenä sinne Satulaseppään. Paitsi, että kun tämä tulee ulos, niin se on aivan, ohi. Se on ohi. Niin. Olisi kannattanut eilen olla paikalla. Niin, olisi kannattanut, joo. Niin. No, mut edelleen. Tulkaa nyt siis edes sit sinne Femme Fataleen. Kyllä. Se on, koska pääsiäistä ei voi paremmin niin kuin ihminen viettää oikeasti, kun kuunnellen vihaisia naisia. Hmm. Ja toivoen, että ne on edes vähän uskottavia. Niin, ja varsinkin se, että kun siinä on just sopivasti alla metallorgy, niin siinä on 3 päivää metallia putkeen. Mm. Sieltäkin löytyy vihanen nainen. Hei Sara! Sara saa taas ilmasta mainosta. Nonni. Mutta niin, 20. päivä huhtikuuta, Femme Fatale. Sieltä löytyy Blame Me, Numento, Mirrorverse ja Final Tear. Ja sen lisäksi myöskin kaikki, jotka ei ole vielä joutunut mainonnan uhriksi, niin Final Tearin uuden uutukainen musiikkivideo on nyt siis myös YouTubessa ja Spotifyssa ja iTunesissa. Ja näin rummutan vielä loppuun omaa rumpuani. Kiitos Johanna. Tämä oli valaiseva ja tämä oli ennen kaikkea hauskaa. Kiitos. No niin, muiden kanssa seuraavaan kertaan. Se oli siinä. Kiitokset kaikille ja seuraavaan kertaan.